Tuplaaminen ja jakaminen on kaksi jännittävintä liikettä blackjackissa. Ne parantaa voittomahdollisuuksiasi sekä lisäävät peliin uuden ulottuvuuden. Tarkista asia kuitenkin etukäteen, sillä kaikki kasinot ei salli näitä strategioita. Sulla on jaettu 2 ensimmäistä korttia ja ajattelet. Yksi kortti lisää ja mä voitan varmasti. Ja sähän voit. Mutta sulle jaetaan vain 1 lisäkortti, etkä voi pyytää lisää. Mä kokeilen aina mun onnea, kun kädessä on Heart 11. Myös Heart 10 on suosikkini, ellei jakajalla ole 10 tai S. Tarkista siis aina jakajan näkyvät kortit. Heikko kortti, kuten 5 tai 6, voi lisätä jakajan häviön mahdollisuutta, mikä antaa edun sulle. Sulle jaetaan 2 samanarvoista korttia, jotka voit jakaa yksittäisiin käsiin ja pelata ne erikseen. Mä jään aina ässät ja 8. Ässät antaa mulle paremmat mahdollisuudet muodostaa ei 1, vaan 2 vahvaa kättä. Heikko ja vaikeasti pelattava Heart 16 on vältettävissä kasien avulla. Vältä vitosia, sillä ne muodostaa 2 matalan arvon kättä ja lisää häviön mahdollisuutta. Ja 2, 3, 6 ja 7 vain jos jakajalla on heikko upcard. Looginen vaihtoehto on stand, kun sulla on 18 ja 20, eli 9 ja 10. Mutta jos jakajan kortti on heikko, eli 2-6, ja hänelle tulee bust, saat mahdollisuuden voittaa. Me Suomi-kasinolta toivotaan sulle oikein paljon onnea, ja kuten aina, muista pelata vastuullisesti.